Ja Tampereen poika Ville Nieminen on paikan päällä. Hokkarit on naulassa. Mitäs nyt sitten seuraavaksi? No joo, kyllähän tää street hockey oli kyllä yksi semmoinen homma, joka kuuluu tähän jokavuotiseen heinäkuun näihin pelihommiin. Ja tää on ollut aina mukava tämmöinen yhdessäolo, että toivottavasti pelattaisiin niin hyvin, että päästäisiin jopa lopputurnaukseen. Kuinka paljon sä kaipaat kentille takaisin? Onko sellaista kaipuuta? No ei mulla sillain ole, jääkiekkoon ei ole, että kyllä mä oon ne pelit on pelattu eikä sinne ole mitään kaipuuta, että kyllä mä jo nyt lähtökohtaisesti tiedän, että tämä valmennushomma on sitä, mitä mä haluan tehdä. Mutta senkin tiedetään sitten paljon taas vuoden päästä, että ensi kesänä, että miten ja missä ja kuinka hyvin. Mutta joka tapauksessa kyllä kiva tätä, mä oon aina tykännyt tästä street hockeysta. Ja tietysti samaan aikaan rullakiekosta ja ne on semmosia, ei niin tosissaan, mutta enemmän kuin höntsyä. Niin se on kiva kaveriporukalla pelata vähän hokeita pihallakin. Kuinka paljon tuli itse kesäisin pelattua jääkiekkoa pihalla tai street hokeita pihalla? No joo, kyllä tietysti nuorempanahan ne kaikki oli aina kesät sitä street hockeyä, koska silloin ei pelattu sählyä, kun mä olin nuori. Mutta nyt vasta kun tämän street hockeyn tulemisen myötä, niin mä oon syttynyt tähän ihan uudella innolla, että kyllä tämä kesän kohokohta on. Mun on pakko kysyä, sä oot tosi kokenut pelaaja, niin onko sulla minkäännäköisiä rituaaleja ennen pelejä? Ja street hockey pelejä. Street hockey pelejä tai sitten ihan jääkiekkopelejä? No ei mulla ole kyllä mitään semmosia oikein sen ihmeellisempiä rutiineja, että mä oon aina tottunut niitä vaihteleen, kun mä koen, että ehkä se rutiini tappaa sen sähinä. Mitäs nyt sitten loppukesä? Miten loppukesänä tapahtuu? No siis tässä nyt jutellaan jääkiekosta mietitään sitä ja sitten käydään salilla ja pistetään kesämökkiä kuntoon taas. Sehän on ikuinen työleiri ja nautitaan vähän saunasta ja ollaan perheen kanssa. Ihan niitä normijuttuja, mutta semmoista määrätietoista ja päämääräistä harjoitteluahan ei ole nyt, niin voi tehdä vähän sinne päin kaikki harjoitukset ja omaksi ilokseen. Niin voiko sanoa, että on ehkä vähän jopa helpottunut, ettei tarvii enää niin paljon reenata? No sä kaivoit sen sanan sieltä sitten, mutta tietysti sitten jos erilaiset haasteet tulee ja isommat paineet, mutta siinä mielessä on helpottuneempi, että ei enää ole sitä pakkoa, jos niin voi sanoa. Hei, mahtava homma. Kiitos Ville Nieminen ja hyvää kesää. Kiitos paljon.